Kyllä me tuotetaan aika paljon videomateriaalia ja just tuossa opetustarkoituksessa. Eli tehdään animaatioita, järjestyssäännöistä esimerkiksi on tehty ohjeanimaatioita ja viime vuonna meillä oli tuolla QR-koodit sitten käytävän seinillä ja sieltä pystyy katsomaan sitten jonkun järjestyssäännön, että miten pitää toimia. Pauliina juoksee käytävällä. Sanotaanko, ettei käytävällä saa juosta? Pauliina, tuuppa takaisin. Ei saa juosta käytävällä. Aha. Hei, mä keksin, että voitais tehdä animaatio, kun joku juoksee käytävällä ja sitä varoitetaan siitä. Joo, sopi mulle. Saanko mä auttaa teitä? Joo. Miten se animaatio tehdään? No näet kohta. Meillä oli tämän hankkeen piirissä tai tämän hankkeen myötä semmoinen liikenneturvallisuuspäivä ja olisihan se ollut muutenkin, mutta me yhdistettiin tähän hankkeeseen sitten, että tehtiin semmoinen liikenneturvallisuussivusto. Oppilaat kävi kiertämässä tuolla semmoisia paikkoja koulumatkalta, jotka on vaarallisia ja tekivät sitten ohjevideoita, että miten niissä pitää toimia. Onpa vaarallinen risteys. Käydään kysyä opilta, saadaanko me tehdä videoristeyksestä. Joo. Mä haluan kuvata. Sopii. Action! Me on vähän huomattu, että kun opettaa, niin silloin oppii parhaiten, koska joutuu siihen aiheeseen perehtymään ennen kuin voi toiselle opettaa. Ja sitten on huomattu myös se, että kun lapsi opettaa toiselle, se menee jotenkin paremmin perille kuin mitä aikuinen opettaa. Nyt tehdään hämähäkki. Tarvitset hämähäkkiin piipurassia, kaiverusvälineitä ja massaa. Ensin leikataan piipurassista sopivan kokoiset jalat. Sitten muotoillaan vartalo. Vartalon alle tehdään jonkinlainen kuoppa. Sitten muotoillaan pää ja painetaan kiinni vartaloon. Sitten kuoppaan pistetään jalat. Jalkojen päälle pitää pistää vähän massaa, että jalat pysyvät kiinni. Sitten muotoillaan, kaiverretaan silmät ja suu. Sitten sen pitää antaa kuivua. Nyt hämähäkki on valmis. Tuosta tuli niin hyvä, että sen voisi jakaa vaikka koko luokalle. No ainakin sen olen havainnut, että lapset, niin kun heille kun antaa laitteen, niin he ottavat sen haltuun hyvin äkkiä. Että siinä ei kannata opettajan niin ruveta tekemään jotakin valmista ja ennen kuin antaa lapsille. Että aika niin matalalla kynnyksellä voi lähteä liikkeelle.
eikä sitten mitään semmoisia kauhean hienoja suuria tuotoksia odota, vaan että tehdään sitä ihan arjessa.